Kerroit kiertäneesi maailmaa avaraa. Ja sitten haaksi rikon teit, ja että liian arvokasta tavaraa. Se meri mennessänsä vei, kun sitten jouduit palaamaan rantaan. Et ehkä voinut aavistaa, ettei minulle kukaan koskaan olisi ollut valmiimpaa. Tiedätkö olevasi taivas sisälläni, kun vanha taivaani olikin vain kulissi? Kuuletko huutavan sen äänen ikuisuuden? Se on ääni rakkauden. Tiedätkö käyneesi minun sielussani? En edes itse tiedä siellä käyneeni. Luulen sinut nähneeni jossakin aiemmin. Lapsena kun uskoin ihmeisiin.